No niin, täällä Pekka the Patriot, eli Angersan Patriot. Pekka Ruosappi täällä muun muassa taas kävelystä. No niin, nyt tulee 3 päivä blogi kerralla. Huhu, on saanut kyllä kävellä. Mut huomatkaa, että mä en ole joutunut kävelemään. Mä olen saanut kävellä. Miettii niitä ihmisiä, jotka istuu rullatuolista ja istuu loppuelämänsä rullatuolissa eikä kävele pätkääkään. Niin mitä ne antaisi, että pystyisi kävelemään? Niin minä saan kävellä. En joudu kävelemään. Siinä on suuri ero. Se on Jumalan siunaus, että pystyn kävelemään. Ja niitä nelirajahalvauksia ihmisiä, jotka makaa sängyssä eikä pysty mitään muuta kuin räpyttää silmiä ja tuottaa katto. Niin miettii niitä. Niin minä siis saan kävellä. No suuri ero. Se on Jumalan siunaus, että pystyy kävelemään. Ei ole mitään valitettavaa, kun ei ole missään rullatuolissa. Jos on valitettavaa, niin se on vain syytti ja kapina. Anteeksi vaan, se on luksusta, että saa kävellä. Näin se on. No niin, onko tämä 8, mä tarkistan tältä itse. Joo, 8. päivä oli niin sanotusti lepopäivä tai helpotettu päivä, koska lepopäiväkin kävelin, koska eli lauantai, eli 8. päivä. Toukokuuta mä olin niin poikkeilla perjantaina, jossa näin tätä. Nyt otetaan mun hieno, kiitos herralle. Aa, tää on hyvin tää kamera nyt. Tää on hyvin tää asia. Altings, tää on jokaisessa, kaikessa olisi kiinni. Ja nyt, katsotaan. Noni. Lepopäiväkin tuli toki käveltä, mutta se tuli lepopäivä, kun ei se tullut mistään mun keskiarvon normaalille päivälle. Itse asiassa enemmän kuin silloin, kun mä en edes kilpailussa on mukana, kun kukku lepopäivänä tulee, että sunnuntai. Tässä onko tämä oikein huumori, täytyy kertoa tälle kohta. Huomaatteko te, kun kävelee putkeen? Niin kuinka se askelmäärä on yhtäkkiä matalempi kuin piikit. Huomaatteko te? Huomaatteko te, miten kauhean matala askelmäärä on, eli lepopäivänkin askelmäärä? Nyt se nostaa tolleen ja sitten laskee. Kun mulla on se, että kun tää mittari ei pysy perässä, kun kävelee liian nopeasti, niin mikä on mun tekniikkavirkko, kun kävelee liian nopeasti, niin sitten kun mä kävelen liian nopeasti, niin toi ota. Mitä kävelee sovivan hitaasti, niin se ottaa. Se nousee. Joo, tolloin ihan tuota. Tuolla ei tuota, joo. Ihan tuota. Mutta onneksi oli ekstraa sen verran, että eihän tiedä miten. Ei päästy 50 tonnia. Mutta oli ekstraa, niin eikö tonni periaatteessa oli ekstraa jäljelle. Se oli hyvä. Onko tommoista merkin? Katto. Toi muistutus on merkitty. Maanantai. Tämä oli kävelyä. Mä kävelin niinku 8 tuntia 8 minuuttia. Ihan niinku ihan sairasta. Tästäkin ei oikein tekniikkavirhe. Tästä numerosta Elite. 1337 Elite. Hakkerislänge. Tää hitaasti on kävellä. Nyt se pomppaa. Pomppaa sitten tuota laskemaan. Satahan semmonen keskirasittava. Käy liian nopeasti perässä. Tossa mä saan vähän nostettu kuin hidasti. Eli 8 tuntia. 8 minuuttia sillä on kyllä kävelemistä, huhhuh. Jo tänäänkin mä syös kohta taas okselta, se on hirveä olla. Mä tuli vasta se säkki ruokavali, se meni. Ja tässä oli 3 päivä. Piilas. Niin, jos on ton päivä. Totta kai, tota hän on. Eiku onko? Pitääks tosta muutama kymmenen askel liian, mut joo. Tiedän, nämä tiivistyy. Nyt on jo yöllä. 10:55. Ja keskiviikko tuossa 12 mä lopetin.
ulkona äsken nukkulevassa 5-1, 11. päivä, 5. toukokuuta 2010. Nyt on sitten 19. päivää on onko se nyt tässä jolla 9 päivää? 9 päivää pitäisi vielä kävellä ja sitten jos mä menen tätä tahtia, niin 8 päivää, että saadaan tavoitteen täältä. Mun nyt mä oon kävellyt 1,171 askelta. 3271 askelta, kyllä. No niin, Patriot terveisin. Ja muistakaa, minuuttikin helvetissä on pahempi kuin tämä koko kävely yhteensä. Älkää menkö sinne. Usko Herran Jeesuksen Kristuksen, niin pelastut.